Eli tervetuloa taas YouTubeen. Tänään me tehdään vähän crop topia ja me ajateltiin mennä siihen meidän omaan maahan. Elikkä omaan maahan, elikkä me annetaan tässä videossa vähän näyttää, että miten farmata hyvää kamaa. Ja mun kaverin kanssa tuossa mietittiin, että milloin me tehdään tutoriaalia. Elikkä jos te toivotte tutoriaalia, niin me voidaan ilman muuta tietysti tehdä, mutta tääkin on vähän niinku tutoriaali, koska me farmataan tässä. Elikkä nyt on taas mun kaveri mukana. Ja onko se meidän maassa? On. Hyvä. Sano moi tubelle. No morjens. Hyvä, elikkä ja tosiaan tää video ei ollut tässä, mutta mä vaan sanoin, että muistakaa tilata mun kanava. Ja se on eka vaihe. Mä oon nyt ruvennut, mä en tiedä onko se ihan fiksu, se ei oo niinku fiksu, mä en osaa onko se fiksu valmentaa. Näitä ikkunoita on nyt vaan 83. Ja sitten on tämmösiä, kattokaa. Pistetään vaikka noin, niin kattokaa. No, jätetään ne noin. Sitten mä oon näitä mission blokkeja lakasulla. Joo. Sitten 4 tommosia. Näitä ei voi sit kun lyö niin tolleen, mut. Niin. Ja elikkä Rikotaanko ne noi sitten? nyt. Niin sitten kohta. En mä tiedä. En mä ainakaan. Ai jätetään sekavaksi. Tää? Jätetään. Jätetään ne. Aiko. Ajattelen vaan, että olisi nyt tulla vähän sekavaa, mutta ei se mitään. No ei se mitään. Hieno koodi. Niin, elikkä. Ja sit nää mustat blokit, ja ilman muuta laittakaa kommenteissa kysymyksiä, että mitä te haluatte, haluatteko te, että mä teen, mitä sä pistit? Okei. Näytän, Grave block, niin, elikkä, ja niin, mut mä käyn farmaa, tuut säkin siihen mun maahan, niin mä annan sen ajaksi sinne farmipäivät pullaa. Eiku varppaa. Niin rikotaan noin lasit. No oota. Tuolta. Niin, mut annat ne seedit sit mulle. Joo, miksi et rikko tuota postilaatikkoa? Missä on postilaatikko? Niin, tuolla. Joo, mä käyn. Varmaan tuossa tosi. Farmipäivät. Oota, mä tuon tähän just eli. Nikon vielä nää blokit. Likon. Mut mä sit otan ne adit tehdä. Pystytkö nyt kyllä? Mut rikon vaan näitä laseita. Ja sit kun sulla on niitä CD, niin anna ne mulle. Mummi. Onko se mun kamu? Mistä siis tänne maahan pääsee? Mitä vitsiä? Miksi nää tulee tänne kaikki? What? No jos on. Luulee, että täällä on joku give. Onko sul antaa vähän direktiä? No 16. No. Se paha. Mä sain sinisen vielä sinne navetalla. No, onko sulla niitä CD-jä? Ei oo mitään. No. Ai näitä edes noita klaas. Mistä se on? Miksi tän tuolla Ne yrittäis ehkä päästä vaan. Älä niitä riko.
Mä otan ne sit siitä. Pistän seedit kasvaa. No, mä rikon nää, mut ei enää tätä toista. Mut anna se seedit sit mulle. Mä laitoin tonne vaan. Onko mut sit kun on valmiit, minä käyn. Ei enää tätä toista. Älä enää. Miten mä on? No se on. Älä vielä. Sun pitää päästä. Älä riko sitä. Just ton takia nyt näin. No ei rikota vielä tätä. Voitko sä tehdä? Ainoa. Nyt on hirveesti kemei, mä rikon ne sit joku. Koska mä haluan ne kemeit nyt. Mä rekon sulle ikkuna. Onko enää siellä taustamaa YK3 mitään? Mikä koo se on? Niin. En mä muista, ei siellä ole edes lukko. Eikö? No sähän sen olit. Mä käyn kattoo, onko siellä mitään? En mä varma. Ei niistä ei saa mitään. Mä kerran taisin sun käyttiksellä, mut siltä kemias käyttiksellä. Ja otan sen bikin sieltä. Koska poltin se. Kato kuinka paljon kemei näistä. Kato. Ok. Kato näistä sinkkuikin. Nyt lähtee sinkkuja. Vaan nyt. Mulla pitää nää platformitkin. Sä rikot ne. Häh? Miksi sä rikot ne? Mä käyn nopeesin kunnon tässä. Mä tuun ihan just. Minä asti SL. Miksi? En mä tiedä. Ja pistä sinne sen. Lol. Ei tänne pysty edes laittaa. Kato. Koska sen on vaan. Lol, pistä tänne. Mistä rintamaa? Miten noi vedet saa pois? Ei niitä saa pois. Paitsi jos olisi vettä. No nyt sä taaskin löytänyt töllötään. Sori. Sori Tube. Eikä. Mut ei, nyt sä sinne pistät? Tuossa nyt harmittaa. Ei vaan mä hakkaan tästä. Nyt sinne. Katon nyt sitten. Mitä vitsiä tekee? Siksi. Sinä siitä nyt. On mulla Mä tiedän kyllä yhden maan, nyt näytän. No, minkä? Ai vettä. Ei. Tarvitaanko me vettä? Ai VL. Niin. Ei vaan tarvitaanko me vettä? Se ei mene maahan tarvita. Onko sulla jossain? Ei. Tai on tässä. Älä nyt sieltä koneella. Tai voi sitä, mutta meidän pitää olla täällä farmassa. No kun mä hakkaan täältä sulle näitä. Ai niitä? Mulle? Niin. Kiitos. Et mä toivon sinne maahan vähän.
Juosta. Miten sitä vaivaa? No bokserit näyttää, että painaa. No niin, siinä näin. Mulla on unohdettu, meidän pitää kohta lopettaa tää video. No niin. No se taisi olla kohta tästä. Mä vielä opetan nää. Otetaan noi teerit tulee. Mutta oli hauska nähdä Tube taas pitkästä aikaa. Ja Siis seuraava video. parissa, mutta ei me vielä lopeta. Me otetaan vielä tää kauan. 26 sekkaa, että noin tulee. Ja niin, ja ihmeessä tilatkaa meidät, me ollaan tosi ylpeitä, jos tilatte. Ja niin, ja ei muuta kuin onnea teille taas Proviimon Combat 5. Ja me tullaan myös kaikista muistakin peleistä vielä tekemään, mutta me ei olla vielä hirveästi tubetettu, niin ei oikein aina eihin, mutta kyllä sitä ja varsinkin nyt on hyvä, kun on vielä ei oo hirveen Mulla on yksi maa, mikä on tyhjä. niin toi yksilöstä. Eikö sielläkään mitään lukkoa? On. Mä voisin tulla sinne. No, mut Moro. Tube, se oli siinä. Sitten seuraavan videon parissa. Moi moi. Moi. Ja sano säkin moi. Moi.